laitetaan vähän valoa kehiin. Noniin, huomenta. Nyt näkyy paremmin. Maxfitil tosiaan moi. Ja tänään on makea päivä tiedos, koska me ollaan menossa tonne Helsingin Malmin lentokentälle vuokraamaan Arpolelta lentokone. Ja kyytiin tulee mun faija. Se ei oo käynytkään ennen mukaan lennolla. Ja käydään himassa, lennetään niin kotiin. Sitten mennään takas laskuun Malmille. Ja tosiaan katsotaan, miten se sanoo. Kello on nyt 7.51. On vähän pimeä tulkona. Ja 8.38 pitäisi auringon rupea nousee pikkuhiljaa. Ja tänään on luvattu hyvää säätä silleen, että pikkasen pilvistä voi olla joissakin kohdissa, mutta ei pitäisi ainakaan meidän reitillä olla mitään sen suurempaa. Ja auringon pitäisi tulla esiin tosiaan. Mut jees, näin mennään nytte. Ja seuraavaksi Arpolelle. Moi! I'm done being you sometimes, watching your love crumbs. Well, I've got a few of my own. So I torture records and I torture words, and I guess you should have thought about the first and everything that makes me wrong. Remember, I'm leaving me ashes, leaving me ashes. Lento suoritettu loppuu. Kaikki meni tosi hyvin.
odotetaan, että toi ylittää kiitotien ja rullataan takaisin tonne parkkiin ja sitten muuta kuin pakataan kamat, allekirjoitetaan kaikki mitä pitää allekirjoittaa ja sit suuntakin kotiin. Let's go. Keep up with the small talk. Fast car with the brakes off. We don't need to see that far. Yeah. I see you're a hot thing. I know I'm an option. It ain't gonna break my heart. We can make a plan instead of talking. We could check the vibe up in the room. Just saying I'm not one to just talk, babe. So tell me what we gonna do. Noni. Lento vedetty loppuun asti. Kaikki meni hyvin. Tultiin parkkiin tähän. Sitten ei muuta kuin paperihommiin ja kotiin sen jälkeen. Semmonen setti päivän pulkassa. Nyt kotiin syömään ja sitten treenaamaan salille. Come over.